tuli niinku, niinku odotit vai tuliko yllätys? Suurin piirtein. Suurin piirtein. Vähän innokampi tuli leikkimään, mitä mä luulin. Jaha, okei. Okay. Positiivinen yllätys. Joo. Mm-hmm. Mut muuten se oli ihan. Jos katsotaan sitten koiran sosiaalisuus, niin sehän on iloinen, mukava koira, joka tervehtii vieraita ihmisiä, jos hän itse haluaa. Mutta jos joku yrittää sitä tervehtiä, niin sitten se laittaa vähän pakki päälle, että ei oikein tykkää tehdä mitään ekstraa vieraiden ihmisten kanssa. Kun katsotaan sitten aktiviteetti, miten se pystyy rauhoittumaan siinä 3 minuutissa sen jälkeen, kun on ollut vähän happeningia ja aktiviteettia siinä ennen, niin siinä pääosin se pysyy ihan rauhallisena, että jotain pientä se siirtelee paikkoja siinä, mutta pääosin se on ihan rauhallista. Uteliaisuus. Sillä on uteliaisuus, huomaa niin kuin kaikissa se tarkkailee, on mukana siinä, missä tapahtuu jotain. Sitten tulee pelkoja vähän siinä mukana, että se ei oikein uskalla mennä itsenäisesti katsomaan kaikkea, mutta ohjaajan avulla sitten selvittää nuo tilanteet ihan hyvin. Eli rohkeus siinä puuttuu pikkasen. Jos katsotaan nuo itse pelkot, niin siinähän on pelkoja, vähän epävarmuutta, mutta ei se kuitenkaan niin voimakkaasti reagoi noissa, missä tapahtuu jotain. Että siinä on se aika nopea reaktio ja sitten se palaa aika äkkiä sinne kuitenkin sinne ohjaajalla kyllä katsomaan, että mitä se oikeasti on. Oli mitä tapahtui ja sitten niin kuin mä sanoinkin, että ohjaajan avulla sitten selvittää nuo tilanteet. Aggressiot, niin siellä haalarin luona se yritti vähän murista siinä, että mitä oli, mutta kun ei ollut mitään niin kuin vastaus siitä yrityksestä, niin ei tullut kuitenkaan sen enempää, mutta tietenkin osoitti, että tässä mä oon pikku ja kyllä mä voin olla vihainen. Samat esine, missä tuli AV, niin yhdessä välissä se yritti vähän, kun ei niitä auttanut, niin se pikkasen yritti, että jos mä murisin vähän, että jos mä sitten pakitan. Ja kun ei tapahtunut mitään, niin se päättyi, että peruta vähän matkaa turvallisempaan. Sitten kun katsotaan jäljelle jäävät reaktiot, niin se haalari jäi vähän niin kuin mielessä. Et se oli vähän epämukavaa se koko paikka siinä alussa, mutta kuitenkin siinä toisessa ohituksessa niin se selvästi pieneni se uhka siinä. Ja sitten viimeinen ohituksella se jopa niin kuin oli kiinnostunut sitten siinä haalarissa, että aijaa, että onhan se siellä paikalla, mitähän se oli. Niin, ja siellä räminän luona, niin siinä ei ollut minkäänlaista jäljentävää reaktiota. Kun katsotaan leikki alussa ja lopussa, niin leikki jopa paransi loppua kohti. Eli se vapautuu enemmän sitten ja ehkä toi testin ohjaaja ei ollutkaan niin vieras ihminen sitten siinä lopussa, kun se on käynyt koko radan mukana. Sitten kun katsotaan laukaukset, niin se selvästi reagoi siinä leikin aikana, että se jäähtyy vähän paikoa ja sitten kuitenkin pystyy palaamaan siihen leikkiin ihan hyvin, mutta kuitenkin niin kuin molemmat laukaukset, niin se tekee saman juttu. Mutta sitten kun on passiivinen osuus, niin sitten se jäätyy jopa ohjaajaan, että mamma kertoo, niin mitä mun pitää. Ja kun ei tullut mitään vastausta, niin sitten se. Onko sulla itselläsi mitään kysymyksiä tässä? Ei oikeastaan. Ne tulee sitten huomenna ne kysymykset. Saanut miettiä vähän, niin kuin, että mitä oikeasti tapahtui. Niin. Mutta ei muuta kuin tosi mukavaa koiraa sulla on ja suhde ohjaajan ja koiran välissä on ihan hyvä. Mä sanon Lykkätin tulevaisuudessa mukavaa koiraa ja hyvää ja voin. Kiitos. Hieno paikka.